Jokita Oy on Joutsan kiinteistöhuolto- ja talonmiespalvelu, joka tuottaa kiinteistöhuoltoa, vartiointia, konevuokrausta ja hoivapalveluita. Alun perin hommattiin henkilönosturi sen takia, koska meillä itsellämme on kiinteistöhuollon puolella sille tarve. On lipputangon narunvaihtoa, ränninputsausta, lampunvaihtoa, mihinkä sitten ei tikapuilla turvallisesti pysty menemään eikä niillä yletykään, jotenka jonkinnäköinen henkilönostin siihen piti saada hommattua. Eli Leguanilta meillä on Leguan 135 on nyt viimeisin hankinta, tuli noin vuosi sitten. Sitä ennen meillä on ollut 2 kappaletta Leguanin 125 henkilönostureita. No, ominaisuudet ehkä parhaat on siinä, että se on helppo kuljettaa. Eli siinä on oma kärry, minkä päällä sitä pystyy kuljettamaan. Sitä pystyy myös käyttämään sen kärryn päältä. Eli sitten tulee taas tätä nopeutta työhön, ei tarvitse pulata päältä pois sitä. Sillähän pystyy nousemaan kantapäät 11,5 metriä ja loppu riippuu sitten omasta varresta. Eli käytännössä 135 malli tarkoittaa, että 13,5 metriä on sitten mihinkä sillä pääset työskentelemään vielä. Ja sitten jos sä pitää ajaa maastoa, ahtaamista väleistä, oviaukosta sisään, niin ajat koneen pois lavalta ja ajat sen hankalempaa paikkaa sitten omilla teloilla. Ja nyt tässä 135 mallissa on telat, ennen meillä oli pyörät niissä, niin maasto-ominaisuudet on parantunut paljon sillä. Niin totta kai se nopeuttaa, tuolla pystyy nyt yksinään tekemään sen homman vaativimmissa paikoissa ja sitten taas työtahti on paljon nopeampi, eli se tuo tehokkuutta siihen työntekoon.